Moi kaikki! Tervetuloa Kauneustumeen kanavalle. Mä oon Pauliina Kauneuskurssin YouTube-kanavalta. Ja tänään mä kerron teille vähän ihon puhdistuksesta. Eli mä oon ammatiltani kosmetologi. Mä oon SKY-kosmetologi. Eli tää video on vähän semmonen ihon puhdistuksen 101. Eli aloitetaan ihotyypeistä. On olemassa 4 eri ihotyyppiä. On kuiva iho, sekaiho, rasvainen iho ja normaali iho. Ja kaikille näille ihotyypeille tietty on pikkusen erilaiset puhdistustuotteet olemassa, mutta mennään siihen vähän myöhemmin. Jos sä et tiedä sun ihotyyppiä, niin kannattaa käydä kosmetologilla ja kysyä sitten häneltä siinä vaikka kasvohoidon yhteydessä, että mikä ihotyyppi sulla on. Rasvainen iho on aika helppo tunnistaa, koska siinä iho rasvottuu ja kiiltää. Kuiva iho taas on kuiva, että sekin on aika helppo tunnistaa. Ja sekaiho taas on semmoinen, että osa vaikka posket voi olla kuivat, mutta sitten vaikka tässä T-alueella voi olla rasvaisuutta. Eli semmosia on ne yleisimmät ihotyypit ja sitten tosiaan normaali iho on niin kuin normaali iho. Että siinä ei ole hirveästi mitään poikkeavuuksia. Ja rasvaisessa ihossa tosiaan voi olla myös epäpuhtauksia, mutta niitä voi olla sitten myöskin sekaihossa. Mulla itselläni on pintakuiva sekaiho, ja pintakuivuus tarkoittaa tosiaan sitä, että se iho on kuiva, mutta se on myös rasvainen. Eli se on niinku sieltä pinnalta kuiva, mutta sitten se tuottaa sitä talia ja sitä rasvaa kuitenkin. Eli pintakuiva iho voi olla niinku yhteydessä niihin muihin ihotyyppeihin. Mutta tosiaan, mennään siihen itse ihon puhdistukseen. Eli kaikki varmaan tietää, mitä ihon puhdistus tarkoittaa, eli se iho puhdistetaan aamuin ja illoin. Eli iho kuuluisi puhdistaa sekä aamuin että illoin. Ja on tosi tärkeää, että sen ihon puhdistaa myös aamulla, vaikka tuntuu, että no miksi mitä järkeä. Ja myös silloin, kun ei ole meikkiä käyttänyt koko päivänä. Eli aamulla se iho on tärkeä puhdistaa, koska yön aikana siihen erittyy tosi paljon kaikkea talia ja kaikkia epäpuhtauksia. Iho siis aktivoituu yön aikana. Joten sitten se, jos sä laitat vaan meikin siihen päälle, etkä ollenkaan puhdista sitä ihoa, niin ei ihmekään, jos ei se meikki kestä, jos ei se näytä yhtä hyvältä. Eli aamulla, jos ei jaksa muuten puhdistaa, niin käy vaikka edes misellivedellä tai kasvovedellä läpi se iho, ja sitten laita uusi kosteusvoide, eli vaikka päivävoide siihen. Niin sitten se on paljon parempi pohja, se pysyy paljon pidempään se meikki. Ja jos ei halua käyttää meikkiä, niin se iho tosiaan puhdistuu, etenkin jos on sekaiho tai rasvainen iho, eli on taipumusta epäpuhtauksiin. Tosi tärkeää, että myös aamulla jaksaa puhdistaa sen ihon, koska tosiaan yön aikana kaikki se, mitä on kertynyt, hiki, tali, tyynystä jotain, niin se on tosi tärkeää puhdistaa myöskin aamulla. Ja sitten se vähän niin kuin pääpuhdistus, eli iltapuhdistus. Eli jos käyttää meikkiä, niin olisi tosi tärkeää, että tekisi semmoisen kaksoispuhdistuksen. Kaksoispuhdistus tarkoittaa sitä, että tavallaan puhdistetaan se meikki eka ja sitten pestään ne kasvot. Eli jos sä vaikka käyt misellivedellä läpi sun kasvot, vaikka yhdellä tai kahdella pumpulilla, niin sinne jää vielä tosi paljon sitä meikkiä. Tai jos sä edes vaikka vaan peset ne sun kasvot yhden kerran jollain puhdistusemulsialla tai vaahdolla, niin sinne jää vielä tosi paljon sitä meikkiä. Eli silloin sä vasta niinku peset sen meikin pois, kun sä puhdistat sun kasvot ensimmäisen kerran. Eli jos sä oot puhdistanut sen ihon vaikka misellivedellä tai yhden kerran, niin aika usein kun sä laitat kasvovettä vanulappuun ja käyt ne kasvot läpi, niin siihen yleensä jää vielä jotain väripigmenttiä. Eli se tarkoittaa sitä, että sä nukut siinä sun meikissä, joka on sitten vaan ehkä sekoitettu johonkin kalliisiin kosteusvoiteisiin, jos sä puhdistat sen ihon vaan yhden kerran. Niin mä lämpimästi siis suosittelen kaksoispuhdistusta illalle. Eli ehkä kannattaa käydä vaikka misellivedellä läpi ne kasvot, laittaa tätä pariin pumpulilappuun, poistaa silmämeikin. Ja sitten käy vaikka puhdistusvaahdolla tai puhdistusemulsiolla läpi ne kasvot. Mä myöskin itse tykkään käyttää tämmösiä konjaksieniä, koska nää on tosi kivoina. Ihan pikkusen ehkä kuorii sitä ihon pintaa ja tasoittaa epäpuhtauksia. Että jos on epäpuhdas iho, sekaiho, rasvainen iho, niin kansi ehdottomasti käyttää tämmöistä konjaksientä. Näitä on myös kuivalle iholle tehty, eli nää on tosi kivoja. Kaksoispuhdistus siis tosiaan
auttaa siinä, että se meikki lähtee kokonaan pois iholta. Sieltä lähtee kaikki tali, sieltä lähtee siitepölyt, katupölyt, kaikki. Eli tosiaan, jos ei käytä meikkiä tai ei vaikka jonain tiettynä päivänä käytä meikkiä, niin kannattaa myöskin pestä kasvot illalla sen takia, että just kun sä kävelet siellä ulkona vaikkapa tai sisällä, niin kaikki pöly, siitepöly, katupöly, kaikki ne tarttuu sun ihoon ja menee siihen ihon pinnalle ja jopa ihohuokosiin. Ja tää sitten aiheuttaa epäpuhtauksia. Ja se nyt ei tietenkään ole varmaan kenenkään mielestä kiva. Eli kannattaa ihan ehdottomasti puhdistaa ne kasvot illallakin, vaikka ei käyttäisi edes meikkiä. Sitten jos mietitään, että minkä tyyppiset puhdistustuotteet sulle sopii. Eli jos sulla on rasvainen iho tai sekaiho, niin voit käyttää vaikka puhdistusvaahtoa tai puhdistusemulsioa. Jos taas on kuiva iho tai normaali iho, niin voisi käyttää puhdistusöljyä tai puhdistusemulsio. Mä sanoisin, että puhdistusemulsio on semmonen, että se tavallaan sopii kaikille. Puhdistusvaahto on aika kuivattava yleensä, tai puhdistusgeeli. Et ne on enemmän semmosia, että ne vähän kuivattaa sitä ihoa. Että mä suosittelisin puhdistusemulsion käyttöä sen takia, koska ne on paljon hellävaraisempia iholle ja aika usein se raastava puhdistusgeeli tai puhdistusvaahto saattaa olla vähän turhan vahva sille iholle. Mun ihan oma supersuosikki on Collin Result Time, tämmönen Cleansing Milk puhdistusemulsio, mikä tahansa tietysti käy. Sitten puhdistuksen jälkeen olisi ehkä hyvä viimeistellä se puhdistus kasvovedellä. Ja kasvovettä tosiaan voi olla tällaista, mitä voi laittaa johonkin pumpuliin, tai sit voi käyttää tämmöistä suihkutettavaa, tää on tää lumenen lähde. Ja kasvovesi on siitä hyvä, että se tasapainottaa sen ihon pH:n. Eli kun se iho on puhdistettu vaikkapa puhdistusemulsiolla ja siinä on käytetty tosi paljon vettä, niin se veden pH vaikuttaa siihen ihon pH:n. Eli ihon luonnollinen pH on hieman hapaan, noin 5,5. Ja sit se nousee, kun ihon puhdistaa ja siitä käsittelee sillä vedellä. Ja kasvoveden tehtävänä on tasapainottaa se pH, mikä on tosi tärkeää sen ihon happovaivan kannalta ja sen, että ettei se vaurioidu se iho. Ja sit se myöskin tosiaan voi viimeistellä sen puhdistuksen, että jos mitään sinne on jäänyt, niin sit kun sä pyyhit kasvovedellä, niin sitten se lähtee tosi kivasti pois. Ja sit myöskin toki kosteuttaa ihoa. Ja tuo semmoista ihanaa luksusta myöskin elämään, ainakin tämmöset suihkutettavat, mä tykkään itse tosi paljon käyttää näitä. Sitten kasvoveden käytön jälkeen voi tietty siirtyä ihan normaalisti omaan ihonhoitorutiiniin, että voi laittaa vaikka seerumia tai öljyä tai ihan vaikka kasvovoidetta. Mutta voi myös vielä boostata, että etenkin jos on kuiva iho, niin tämmöisellä essensellä. Eli tää on The Body Shopin E-vitamiini essense ja tää on vähän niinku paksumpaa kasvovettä, jos voisi sanoa niin, että tätä laitetaan käsiin ja sitten levitetään iholle. Ja tää pikkusen parantaa sit sitä, että miten ne tuotteet imeytyy sinne ihoon ja totta kai myös kosteuttaa. Tässä oli tää ihon puhdistuksen 101-video ja toivottavasti tykkäsit ja toivottavasti tässä oli jotain uutta tietoa tai hyötyä jotenkin. Ehkä innostuitte siitä, että kuinka tärkeää se kasvojen puhdistus on, sillä tosiaan se auttaa ehkäisemään niitä epäpuhtauksien muodostumisia. Ja jos käyttää väärää kasvojen puhdistustuotetta, niin se saattaa kuivattaa iho. Eli etenkin jos on kuiva iho, niin kannattaa kiinnittää huomio siihen, että minkä tuotteen valitsee. Että semmoinen öljy voi olla paljon parempi kuivan ihon kannalta kuin vaikka joku geelimäinen puhdistustuote. Kiitos tosi paljon kattelusta. Muistakaa tilata tää Kauneustuben kanava ja tilatkaa myös mun oma kanava. Eli mä oon Kauneuskurosi YouTubessa, linkki tuossa alhaalla. Kiitos tosi paljon kattelusta. Moi moi!